hullu paljon työtä tekee, viisas pääsee vähemmän. Ja sitten vihelletään, kun on pureskeltu kunnolla. Anna mennään! Pure. Hei, mä voin hengittää. Ei, voit. Mitä? Hyvä, tehty. No? Tää rupee polttaa koko ajan enemmän. Mitä vittua tapahtuu? Mulla tulee vittu vettä suusta. Mä enää tunne mun kieltä. Tunna, onko väkevät pikku? Ne on väkevät. Pikku potkurikoneen lähdetään eteenpäin. Niin läski ja istuu varailoskäytävä edessä, että jos tää kone joutuu onnettomuuteen, niin ei ole mitään jakoa päästä ulos täältä. Niin läski äijä. Vihainen ja väkivaltainen suolistobakteeri myllersi sisääni viime yönä varomattoman fiestaruokailun seurauksena. Nyt lähdemme kuosittautumaan Kuskoon. Tiedätkö miksi? Et syönyt tarpeeksi lehtiä. Kokalehtiä. Et syönyt tarpeeksi lehtiä, siksi on... Minä yritän kuosittautua niille Kuskoon. Ota niin paranet, ota niin paranet. Nyt maistuu kessu. Saatana. Oltiin menossa junalla Deliin. Tultiin tänne saatanan Mughalsarain juna-asemalle. Kaikki perkele vakuutti. Juu, tuo on se Delhi-juna. Päästään ineen, ihmetellään mitä vittua meidän mestalon jengiä. Siinä vähän aikaa säädetään, rähistää, sitten tuleekin junaa ja sanoo, ei, tämä ei ole Delin stoge. Mitä vittu, jouduttiin pitää hätäjarrusta ja hyppää ulos stogesta, liikkuvasta stogesta kamojen kanssa. Mitä kun mä kävin? Ei. Mitä kävi? Mitä kävi, kerro? Raapasin sladdini koralliin. Ei voi olla Se totta. muuttui mustaksi. Ei vittu. Ai! Mitä nyt? Mitä tapahtuu? Olet se lääkäri? 3 päivää vuoden lepoa, pelkkää jäähaudetta. Ei tos voi muuta kuin levyttää ja nauraa ja syödä antibiootteja. Aika kova oli kuuma. Siellä on sukeltajat. Sinne ei pääse tunne. Sinne on sinimunassa. Maistetaan. Nyt puhutaan aika vahvasta kamasta. Vanhan kessumiehenkin keuhkot meinaa vähän potkii pihalle. Erinomaista tuotetta. Tähän päättyy Spajari-korneri. Esittelyssä siis tänään perulainen aito, alkuperäinen, originaali, viidakko tupakki. Riittääkö se puoli litraa sulla? Se ei yleensä mulle riitä, mutta näin. Pitääkö olla... Saanko kysyä yhden kysymyksen? Pitääkö olla sininen muna, että saa tunkea tonne pussiin? Voi myös sinimunattomasti tehdä sen, mutta tänne näin ja tosta lähdettiin sitten kusemaan. Noin. Sinne valuu hyvin. En tiedä perkele tuleeko liian täyteen. Kun näette, lehmät syö roskat, paskat aina kadulle. Sitten siat syö sekä roskia, mutta myös lehmän paskat. Sitten taas koirat syö sikojen paskat ja mitäs jäljelle jää koiran paska? No niitä ei jää kenellekään syötäväksi, mutta sen sijaan kaupunkiapinat heittelee niitä joskus ihmisten päälle ja se on hauskaa katsottavaa. No. Mä synnyin uudestaan. Löysit sä itses? En vittu, en. Your bad karma finish. You come to be holy man. Yeah, no sins. Mitäs syntisäkki siellä kameran toisella puolella? One thing I'm interested in, we are now traveling around the world 8 months. And there is one Finnish word which can't be translated. It's called the pesä. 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 Pesä means fertility. It's like symbol of great happiness and for a man. Yes. So will I get some pesä during this 8 months? You will get. You will get. Tunna! Tuliko kavasta darra? Tuliko kankkunen? Tervetuloa Australiaan. Sydneyn kiertoajelumme alkaa tänään kaupungin tunnetuimmasta nähtävyydestä, maailman kuulusta Sydneyn oopperatalosta. Pyörä, tai jos nyt pyöräksi voi kutsua, Yamahan hernepyssyjapsi. Auttakaa! Auttakaa! Auttakaa!
Tämä oli Mad Venture.